Mä oon Ilari Zigmusaamies. Poskin nuoruusikäni ei oo ihme, vaikka veri vetäis sitäänkin. Ne haro umpimäkä. Tuolta vitonen, tuolta. Sun pitää sanoa tälleen. Tosta ne kaikki. Ilmasta! Saa pitää. Ja ne lisätään Vittu ihan Me saadaan 12 hornosottia perään ja me 12. Beat Velvis. Oho, siinä on niinku... Beat Velvis. Siinä on patukkaa niin sanotusti. Siellä alkaa ole vittu, siellä alkaa ole. Haluatko pitää sen koko summan vai haluatko jakaa? Ei kyllä mä broidille anna puolen. Elikkä heille saa jakaa potin kesken. Joo. Mahtavaa. Tunne pelkkää rakkautta. Ei biiffiä rokkareille lainkaan. Hei, missä mun juoma tossa? Viimeisiä kokelaita tai kilpailijoita. Laitti siideri, eli hinttivissy. Mitä? Mitä sä teet maanantai? Vittu, mä alan mun tytärtä ja poikaa. Ja pussaan. Ei pusu. Me annetaan pusu. Nyt. Anna pusu. Anna. Toi oli pusu. Se on sama kuin kävis kaupasta ostaa maitoa. Mä halaan mun tytärtä ja poikaa ja suutelen mun vaimoa. Se on rakkautta. On tääkin rakkautta, mutta tää on platonista. Tää on platonista. Romance. Setä tupla XL ja HKI. Aina juhla päällä, se olkoon niin. Jatkossa ilman katkosta. Jos hupi jaos, kytkin aika nostaa. Kun se tajusi, että se antaa kilon, niin se alkoi feenaa niitä. Ei vittu. Ai sen kilon takia. No, kilosta jengi tekee. Jos sä voit menettää hengen vittu kilon takia. Sekin on totta. Kaikki kussa vittu. Masselille. Häirityneet penskoi, perimäs velkoi. Ihan vittu bensois, fucking kyllä femmois. Rassaat vaan ittees, se on sulle boy. Äijät tuloo kilareis, ihan vittu testois. Aina muuten paitsi sunnuntai pressei, propatti. Kytille ei puhuta sanakaan, kytille ei puhuta sanakaan. Vailuin nimeä tavaraa, vailuin nimeä tavaraa. Mä oon freshi, miksi sä tuut boy? Menestys ei ole paras tapa kostaa, Mikä? vaan onnellisuus on paras tapa kostaa. Tässä syy. Lomalla nyt. Kun on kuuma hieman perseikko. Vaan se veteliko, et kande laittaa edelleen se raikkaa se veteliko. Eli kande lähtee landelle samalla hankin tankin täyteen. Mun 84 mankki. Huolautomaatti, mankki, jee. Misse ja bastu, maistu, jee. Onko säkin dokannut itselle silmälasit? Ei, mulla on, vittu mä en oo käyttänyt, mä ostin 4 silmälasit. Mä innostuin aikoinaan siitä, että oli huono näkö. Niin. Mulla alkaa koko ajan huononee vaan. Joo, no vittu tässä vanhennutaan, niin kyllä se huononee. Joo. Harmaantuu vähän ja ei enää niin kauas, mutta ei mulla vielä ole mitään ongelmaa. Joo, no mikä näin oli? 25. Vittu, Joo. sulle ei oo mitään hätää. No ei oo. Joo. Kyllä osa. Missä ajatus? Saa, jos sä voitat 20 000 € tänään. Joo. Mihin sä käytät sen rahan? No mä nyt oon kertonut sen 1 000 000 kertaa. Sano vielä kerran, että varmasti ne katsojat, jotka ei sitä vielä kuullut, tai ne kilpailijat ei kuule. Mä käytän velkoihin, häirityneet penskoi, perimäs velkoi. Sitten mä käytän se siihen vitun foorumin joulukuuseen, missä on niitä jo 1 vaippapaketti, leikkijuna. Sitten mä ostan mun vaimolle jotain pikkukivaa. Pankkaalimanasta jonkun Surrender 4. No mitä ne on? Sitten jengi on siellä, että niinku, joo eikö mä en tarvi. Ja sama kun tiedät, että sä jossain junnuna jossain oot pääsemässä panemaan. Sitten ota puolikas vielä. Joo mä en tarvii.
Mä tarvii mulla aina rautanes tonnis. Niin vittu, kun se on semmonen niinku siis placebo-lääke. Tiedätkö, sä otat sen, sulle tulee itse varmempi olo. Mutta siis mihin mä käytän, niin ostan mun pojalle myös Lego-paketin ja sit Vaasakadun B12 Helmanille tonnille vittu hornashotteja. Ja siitä seuraavaa erää, joka jatkuu kunnes herää. Mä tikkaan Aina kelly Kalonin sanomat. Sahamiehille ääne, oikeesti äänestäkää sahamiestä. Äijä on ollut oma itteensä täysin ekasta päivästä lähtien. Oliverille joululahja. Joululahja sahamiehelle. Se on niinku se syndi. Poskelle, ystävyys, Otsolle, kunnioitus. Ja sit kun mä menen himaan, mä suutelen mun omaa vaimoa. Niin kuin Saha jo sanoi, timantit on ikuisia broidi. Raha tulee. Timantit on ikuisia. Juo tosta. Kiitos. Joo. Symppis Friidui. Noniin. Ai sait. Oli ikävä. Tää on mieletön veto. Hei! Finaalipäivä. Äänestäkää sahamiestä. Äänestäkää Saha. Saha on ansainnut tän broidit. Saha vittu tytöt sop. Se on vittu aina. Tässä on niin vaan. Aina mä kerron teille pienen tarinan. Helmi, City Cowboy. City Cowboy steppata saluna. On aika pistää pistoli savumaan. Sä mietit ooks mä totta vai tarua. Jos istu sun pöytää, ei paluta. Kun ne bootsit lattia kilisse. Baarimikon elämä silmissä vilisse. Ja Mimmi tietää et mulla on tää ääni. Mikäs neidellä on plan? They call me when they wanna party hard. Out to City Cowboys, siihen vaaditaan. Tää tulee olemaan ja sen avistaa. Pidä selvää tästä baarista. One name, Hail Mary. Tää on sosumaan eikä melkein. They call me when they wanna party hard. Mulla on mitä siihen vaaditaan. Tokallekan jälkeen ei katella. Kohta täällä jo panna ja tapella. Always nice to see nice people. Siirretäs kaikkea suoraan viikaan. Tässä lattialla daamit linkkaa. Ja noiset tulkia keventä vinkkaa. Ja vaikka tää tekis ilmusta hullun, niin tänne mä kuulun. Hey, call me when they wanna party hard. I'm City Cowboy, siihen vaaditaan. Tää tulee olemaan jos sen avistaa. Pidä selvää tästä baarista. One name, Hail Mary. Tää on sosumaan eikä melkein. Hey, call me when they wanna party hard. Mulla mitä siihen vaaditaan. Nähnyt aika monta kaksin taistelua. Dead or alive, eikö tipataan maistelua. Mut mä en pelkää kuolemaa, kun ei se uskalla munkaan dokaa. Hey, call me when they wanna party hard. I'm City Cowboy, siihen vaaditaan. Tää tulee olemaan jos sen avistaa. Pidä selvää tästä baarista. One name, Hail Mary. Tää on sosumaan eikä melkein. They call me when they wanna party hard. Mulla mitä siihen vaaditaan. When they wanna party hard. Hail Mary siihen vaaditaan.